kohdatessasi elämässäsi haasteita saat rukouksin kääntyä Jumalan puoleen ja turvata Jumalan huolenpitoon. Mutta monta kertaa me pieninä ihmisinä mietimme, kuinka Jumala voisi auttaa, miten voisin tästä selvitä. Psalmi kehottaa meitä, älä unohda, mitä hyvää Jumala on sinulle tehnyt. Katso hieman elämäsi peruutuspeilistä, katso taaksepäin ja näet, mitä hyvää Jumala on tehnyt, miten Jumala on sinua auttanut aikaisemmin, miten Jumala on johdattanut ja pitänyt sinusta huolta. Ennen kaikkea älä unohda, että hän on antanut sinun syntisi anteeksi. Muistan noin 7 vuotta sitten, kun olimme Vaasaan muuttamassa ja mietin jotain käytännön asiaa. Murehdin sitä, miten tämä voisi järjestyä. Hiljainen sisäinen ääni kysyi minulta, miten tämä asia järjestyi, kun muutit Espooseen. Ja minä mielessäni vastasin, paremmin kuin osasin odottaa. No miten sitä aikaisemmin? Sama vastaus. Ja tämä hiljainen sisäinen ääni kuiskasi minulle, enkö voisi nytkin sitä järjestää. Ja nyt kun katselen taaksepäin, niin näen, miten upealla tavalla Jumala piti huolta tuosta asiasta. Se käytännöllinen asia, mitä minä murehdin, Jumala piti huolta. Paavali toisessa korintolaiskirjeessä kirjoittaa, kuinka hän ajatteli, että he ovat kuolemaan tuomittuja jossain tilanteessa, että tästä ei enää selvitä. Mutta Jumala heitä auttoi ja hän kirjoittaa, että hän luottaa, että Jumala auttaa uudelleenkin vastaavassa. Katso sinäkin elämäsi peruutuspeiliin. Näe se, että sinulla on hyvä Jumala. Rohkaisko se Jumalan huolenpito sinua elämän tämän päivän haasteiden keskellä ja saat turvata ja luottaa. Sinulla on hyvä Jumala, joka pitää sinusta huolta.